Tervetuloa hyvät naiset ja herrat. Niin. Mennään vähän takaisinpäin tässä. Tämä ohjelma yritettiin kieltää. Mä en niinku oikein tiedä, että tarpeeksi härskillä asentellaan liikenteeseen, niin joku vetää herneen nenää. Kuulin useammastakin lähteestä, ihan meidän järjestää porukasta, ei, tämmöstä ei saa pitää. Sitten mä sanoin niille, että turpakiima on pääjärjestäjä. Ja ohjelma vastaavakin tykkäs, niin oikea valinta ohjelma vastaavaksi. No joo, tästä nyt puhuttiinkin, saattaa olla totta tai sitten ei. Ihan aluksi, täällä on aika paljon jengiä, niin jos seuraavat henkilöt on paikalla, niin te voitte häipyttää, koska te ette tarvitse mitään, että jos... jos nimessä sattuu olemaan Pyry, Drasa, Kontio tai Jukio, Kallio tai sitten Elfi tai Mika Pararin Valtonen, niin te voitte poistua paikalta. Ette te täältä saa mitään, mitä te ette ole valmiiksi tietää sitä, että te ette saa täältä mitään, mitä te tarvitsisitte. Joku saattaa nyt ehkä tässä luulla, että para on tässä joku huumorivaihtoehto, mutta se ei pidä paikkaansa. Kuinka moni täältä on saanut semmoisia tietoja, että ai sä oot tulossa seudulle koniin, mutta ei ole majapaikkaa. No okei, sä voit tulla mun luo yöksi, jos sä lupaat panna mua. Kuinka moni on saanut tämmöisiä tarjouksia? Mikä sun kätes pitäisi nousta? Joo. Kuinka moni mies on saanut tämmöisiä tarjouksia? Ei kauhean moni. Noniin. Kerron itsestäni, olen Jussi Kari, synnyin Hangossa 4.7.1984. Valmistuin juuri. En ollut mitenkään erityisen suosittu kaveri ala-asteella. Kuulin jälkeenpäin, tai siis olin niinku 12, että siinä kutosella, että olin rinnakkaisluokan tyttöjen keskuudessa joku vitsi. Mutta silleen, että oot sä alkanut Jussinkaan ole, Eivät taida tytöt tietää. Mut jostain syystä suosio lähti sitten nousuun ja ollaan lukiossa vanhojen tansseissa. Naiselko löytyy? Lukiossa oli paljon enemmän tyttöjä kuin poikia. Ei puhuta siitä. Mä velotin. Tää on pieni testi. Mä sanoin, että mä haluan pitää tän sunnuntain. Sillä oli syy. Vaikka tietyllä tavalla ehkä eilisilta olisi ollut parempi. Kuinka monta miestä täällä on? Kädet ylös. Joo. Ei toi on hyvä määrä. Mä luulen, että on täynnä pelkästään naisia. Sitten vaan hyvä, että oikea kohdeyleisö on löytänyt tänne. Kuinka moni kävi suihkussa aamulla? Okei, ei ihan niin monta. Kuka laittoi dödöä sen jälkeen? Joo. Kuinka moni ajoi parran ja heitti partavettä? Aika vähän. Nyt alkaa näyttää jo aika huonolta. Puhtaat vaatteet, varsinkin alusvaatteet. Joo. Kaikki kuitenkin kusettaa. Ja kuinka moni katsoi peiliä ennen kuin lähti tänne? Joo, okei. No ottakaa hyvin kusettamaan. Valitettavasti katsoin ja oli aika kauan. Se oli jo täällä. Turhaa byrokratiaa. Aivan. Joo. Niin jos meni tää testi nyt huonosti, tiedätte keitä olette, niin silmät auki. Tää saattaa olla teille jotain tämmöstä. Mutta myönnettäköön, että vaikka kaikki nämä äskeiset asiat olisivatkin kunnossa, eivät ne ole mikään oikotie onneen. Ne ovat vain absoluuttinen minimi. Tää on vähän sama juttu kuin, että olisi niinku juoksukilpailu ja sit sanoo, että no kyllä mä tossa opin kävelemään. Et ei se vielä takaa voittoa MM-tasolla. Miksi? Tämä on suuri kysymys. Miksi halusin pitää tämän luennon?
mietittiin, että mitä ohjelmaa tänne Desukoniin keksitään, ja ajattelin, että no, mä oon nyt aika monta kertaa puhunut jostain tekijäoikeuksista, että voisi pitää jotain muuta, että ihmiset kuitenkin ajattelevat, että sama jätkä, se Laine puhuu jotain tekijäoikeuksista, luulee tietävät niistä. Laitoisesti jotain, mistä ihmiset ajattelee, että varmaan tietää. Ei, olen hyvin suuri tasa-arvon kannattaja, suorastaan telaketjufeministi. Sen takia mulla on kravatissakin tämmönen telaketju jäälläkin. Puhutaan feminismistä ja tasa-arvosta. Siis jotkut hyvin suuresti paheksut tätä ohjelmaa, että jotain naisten kautta vinkkejä, että eikö miehet menestä voi kusettaa, haluu pesää ja mennä huijaa naisia, jotain. Ei, siis täällähän nyt tehdään tosiaan niinku tämmösiä salonkikelpoisia vävyehdokkaita, että tää on niinku kaikkien naisten tämmönen etuoikeus, kun mä pidän täällä tätä luentoa. Teille tulee huomattavasti parempaa tarjontaa tän luennon jälkeen. Sekä tiedän, että täällä on myös hienoja miehiä, jotka ei kuitenkaan uskalla lähestyä naista. Tässä just kuvalaudalta luin, että siellä oli eräs söpö tyttö sinisessä uniformussa ja koppalakissa. Olisin halunnut mennä puhumaan hänelle, mutta en uskaltanut. 2D vai 3D tyttö? Se taisi olla ihan 3D. 3D, PD. Mutta niin. Tässä on Mika. Sen oikein nimi on Mika, se on vissiin joku liitiin. Anime Festival Asiassa oli myös Maid Cafe ja hän oli siellä kuulemma tämmönen sai oikein jonkinnäköistä kuuluisuutta sille The Hot Maid from the Maid Cafe. Riuan DJ Han haastatteli kyseistä Mikaa sitten blogiin ja oli kirjoittanut sitä ennen tämmöisen blogipostauksen, että miksi animeharrastajat ovat hyviä poikaystäviä. No sen takia, että kun ne on semmosia nörttejä, niin ne oppii nopeasti ja haluaa oppia ja ovat hyvin uskollisia ja näin päin pois. Pariutumiseen ei päde mikään tämmönen niin kuin, mitkään järkisäännöt. What do you think of geeks, nerds and otakus? I can't click with them. I read your article on how nerds make the best boyfriends, but I still find nerds boring. Aika karua tekstiä. Se oli semmoinen hirveä lista. Just näitä, että nörtit ovat kuitenkin hyvin romanttisia, vaativat vain vähän huoltoa. Että iskee eteen kebabia, kun dataa himas, niin sehän kuulostaa tosi mielenkiintoista. Varmasti seikkailuja luvassa sille naiselle, joka on se poikasta. Puhuin erään tämmöisen suomalaisen tanssiryhmän edustajan kanssa, Picture Unrelated, joka... Ei ollut. Mutta en nyt tässä mainitse nimeltä, mutta on käynyt muun muassa anime-tapahtumissa esiintymässä. Ja tämmöisiä mielenkiintoisia juttuja kertoo, että hän on kanssa ollut automessuilla esiintymässä ja siellä niin kun ei voi oikeasti kävellä niin kun 10 sekuntia ainakaan esiintymisasu päällä, ennen kuin siihen tulee sitten joku Karjala-lippiksinen kaveri sille, että käytkö täällä usein? Ja samat esiintymisasut Dragonissa päällä. Yksikään mies ei lähestynyt kyseisiä nuoria naisia koko tapahtuman aikana. Ei sillä, että olisi mikään velvollisuus lähestyä, mutta luulisi, että olisi niin kuin jonkinnäköistä yritystä. Mutta ei. No, tämän lisäksi kertoi sitten vähän ahdistuneena, että kysyi, että no onko sitten ollut mitään tämmöisiä, ottaako kukaan yhteyttä? No joo, kyllähän noita tulee sitten tapahtuman jälkeen jossain mesessä. Mä olin katsomassa teidän esitystä, oli tosi siistiä. Ai jaa, kiva. Mä ajattelin, että mä voisin tulla sanoa moi, mutta en mä uskalla. Ai jaa, no tuu sit seuraavalla kerralla. Ja, no, seuraava tapahtuma menee. Ei tuu kukaan taaskaan puhuu tapahtuman jälkeen mesessä. No, mä olin siellä pylvään takana kattelemassa. Sä et varmaan huomannut mua. Tää on siis todella niinku pelimies. Kyllä se on niinku, se on paras tapa tietty herättää naisen mielenkiintoa silleen, että
Joo, mä kyllä seurasin sua, sä et varmaan huomannut mua, että... Oh god, what? Niin kuin ihmettelen hyvin kovasti, että miten kukaan voi kuvitella, että tää on niin kuin se tapa tehdä vaikutus. Okei, no vaikutus syntyy, mutta se ei ehkä ollut toivottu lailla. Anime on pornoa. Siis anime on täynnä täysin epärealistisia kuvauksia ihmisistä ja eritoten ihmissuhteista sekä ihastumisesta, rakkaudesta ja seksistä. Tää on niin kuin, okei, animessa on aika paljonkin semmoista tavaraa, mikä on epärealistista, mutta nämä on semmoiset, mitkä yleensä yritetään esittää sille jotenkin tosina, mutta sit ei kuitenkaan.